Me tehtiin Pinjan kanssa pikku reissu Helsinkiin. Me mentiin katsoa Disney on Ice jääshowta. Mä en ole ikinä ennen käynyt katsoa Disney on Icea, niin mä ootin tätä kyllä innolla. Tässä jääshowssa oli mukana kaikkia Disneyn ihania satuhahmoja. Kaikkien näiden esiintyjien asut oli tosi ihania. Ja muutenkin mä tykkäsin tästä koko esityksestä tosi paljon. Arielista tää pärskykala oli ehkä mun ihan lempparihahmo. Se oli jotenkin niin sulonen. Sitten mä tykkäsin tosi paljon kaikista Frozen-hahmoista. Ne oli kaikki niin ihania ja mä tykkään siitä tarinasta tosi paljon. Ja Olaf oli kans aivan ihana. Ja sitten jääshown jälkeen me mentiin Pinjan kanssa syömään. Ja sitten me otettiin vielä muutamia kuvia. Ja sitten me lähdettiinkin kotiin.